Meillä on tänään noin puoli tuntia aikaa, ehkä voi olla vähän enemmän, mutta kello 5 on sitten toinen oppitunti ja se on ilmainen tunti, sinne voi tulla kuka vaan. Tämä on parempi, koska me voidaan nyt harjoitella rauhassa ykiteemaa. Ja ainakin Dagballa on tämä meidän kirja, Ykäänkö vai ykiinkö. Ja me otetaan nyt tänään tästä kirjasta vähän tehtäviä. Ja ei tarvitse, jos Hiba sinulla ei ole kirjaa, ei haittaa mitään, koska kaikki tehtävät ovat tässä ja idea on, että sä et valmistaudu, koska ykitestissä sä et valmistaudu paljon. Mutta mä näytän yhden paikan, koska tänään mä ajattelen, että me treenataan yhtä tehtävätyyppiä ja meillä on teema arkielämä ja täällä arkielämässä tehtävätyyppi dialogi. Oletteko olleet aikaisemmin ykitestissä? Onko teillä kokemus siitä, millainen se testi on? En tiedä. Joo, Hiba et ole ollut. Entäs Dagba, oletko sä ollut aikaisemmin? Anteeksi, olet minä aika tulossa. Joo. Do you have been before in ykitest? Do you have experience? No, ensimmäinen. Ensimmäinen kerta, hyvä. Ensimmäinen joo. Kerta, kyllä. Joo, okei. Okay. Minä samakin on. Joo, joo. No sitten mä kerron teille ihan vähän. Betty, tervetuloa mukaan. Mä kerron teille ihan vähän. Kiitos. Siitä. Joo, tervetuloa. Oletko Betty myös menossa ekaa kertaa? Onko ensimmäinen kerta? Ei, tämä on toinen. Joo. No sitten sulla on kokemus siitä, niin mitä sä ajattelet, oliko se puhumisen testi sun mielestä, menikö kaikki tosi nopeasti? Menikö puhumisen testissä nopeasti tehtävät? Mikä on mukavan meidän? Mitä? Sano vaan uudesta. What is the best? What was the best? Kysytkö Betiltä? Ja sinä okei. Never mind. Joo, okei. Okay. Mä näytän teille tämän, minkälainen se ykitesti on rakennestruktuuri. Siellä on aina ykitestissä on kertomisen tehtävä ensin. On last week we practiced this. Ja sitten siellä on situaatiotehtäviä ja siellä on mielipide. Ja Tänään me treenataan dialogeja. Eli aina ykitesti on sama struktuuri. Yksi kertomisen tehtävä, sinä storytelling. Sinä kerrot noin 1,5 minuuttia jostakin teemasta. Sitten tulee 2 dialogia, 2 tai joskus 3 dialogia. Tänään treenaamme dialogia. Ja sitten tulee 5-7 situaatiotehtävää. Ja sitten lopussa tulee mielipide. Tiedätkö, Dagba, mikä on mielipide? Minä tiedän. Joo, mitä tiedän se on englanniksi? Mielipide. Mikä on mielipide?
I think England is your opinion. Kyllä, kyllä, se on opinion. Opinion. Se on 2 minuuttia. Joo. Dagba ja Betty, te puhutte englantia. Hiba, puhutko sä englantia? Joo, mä osaan. Joo, okei. Okay. Sitten voitte kysyä myös englanniksi. Ymmärrättekö kaikki? Ymmärrättekö, joo, mitä puhuin? Joo. Hyvä. Loistavaa. Tosi hyvä. Eli tässä on se struktuuri, mitä siellä YKI-testissä on. Ja nyt tänään me treenataan dialogia. Mennään heti tuonne sivulle 41. Ja otetaan sieltä ensimmäiset dialogit. Tässä. Ja nyt voidaan tehdä vaikka niin. Hiba, sä voit aloittaa. Sä voit olla ensimmäinen. Joo. Ja nyt sä voisit katsoa tätä dialogin ohjetta. Siinä on, sä olet ollut liikuntahallilla ja sä unohdit sporttihallille jotakin, oma idea, mitä. Ja nyt sä soitat hallille ja sä kysyt siitä tavarasta jotakin. Nyt sä saat ihan hetken aikaa katsoa tätä dialogia ja sitten mä näytän teille tuolta ihan hetken kuluttua tuolta. Mä haen ne dialogit. Haluatko Hiba kysyä jotakin? Luuletko, että... Joo, minä en tiedä, mitä mun pitää tehdä nyt. Ei vielä mitään, vain katsoa tätä. Ymmärrätkö, mitä siinä on? Okei. Joo. Eli siinä on se sun tehtävä. Ja mulla on täällä myös tekstit tästä dialogista, mutta YKI-testissä sä et näe tekstiä, sä vain kuulet. Eli YKI-testissä sulla on vähän tämän näköinen tehtävä. Siksi mä en vielä näytä. Sitten jos se on supervaikea, sitten mä laitan helpompi versio niin, että sä näet tekstin. Mutta nyt mä näytän vielä. Tämä on, Betty, sulle nyt se tärkeä juttu. Eli meillä on Gimarassa SoundCloud ja samoin myös Dagba, sulla siellä oppikirjassa on nämä dialogitehtävät, niin nämä ovat ihan vapaasti verkossa, internetissä. Te voitte mennä, mä laitan tuonne chattiin, te voitte mennä ja kuunnella. Täällä on playlists ja sitten täällä on, tänään on arkielämä ja asiointiteema, niin me mennään tänne ja etsitään dialogi 1. Ja tämä on nyt Hiban dialogi. Eli sä voit ihan vapaasti itse kotona kuunnella näitä dialogeja niin monta miljoonaa kertaa kuin sä haluat. Ne löytyy täältä arkielämä-soittolistalta. Ja nyt mulla on tässä Hiballe tuo valmiina ja nyt mä joudun vähän selittämään paljon, kun tämä on ensimmäinen kerta, kun harjoittelette tätä. Mutta nyt tuolta tulee tuolta netistä sulle äänet. Sä keskustelet äänien kanssa ja sä olet, Hiba, nainen, sä olet sinä ja siellä puhuu nainen. Eli se tulee MP3-tiedostolta tuo ääni ja sä reagoit aina siihen, mitä hän puhuu. Täällä on sulle sekunnit annettu, kuinka paljon sä saat puhua.
kokeillaanko? Joo. Ja mun pitää soita. Joo, eli joo. Sä... Hän... Kontosalilla minä unohdin jotain. Kyllä, ja. Kyllä. Joo. Kokeillaan, ja nyt kun me treenataan, saa kysyä ja saa olla paniikissa. Ei ole mitään hätää, koska tämä on ja. Nyt ensimmäinen harjoitus. Niin otetaan täältä sulle. Nyt lähtee liikkeelle. Ja sano, jos et kuule hyvin. Ainakaan tähän respaan ei nyt ole tuotu sellaista tavaraa. Milloin? Hetkinen, se ei ole ihan alussa. Laitetaan alkuun. No niin, nyt uudestaan. Liikuntakeskus Ilona, miten voin auttaa? Ole hyvä. Nyt on sun hetki puhua. Esittele itsesi ja kerro asiasi. Moi. Eilen minä unohdin mun kengät kuntosalilla. Voi harmi. Kerrotko tarkemmin, millainen se oli? Se on musta kengät. Ja koko on 40. Ainakaan tähän respaan ei nyt ole tuotu sellaista tavaraa. Milloin sä kadotit sen? Milloin? Eilen. Iltapäivä. Kello 2. Okei. No voihan se vielä löytyä. Mä voin kyllä laittaa tuohon ilmoitustaululle lapun, että tällainen on kadonnut. Sopisiko se sulle? Keneen otetaan yhteyttä, jos laitetaan? Nimi on Hiba. Vastaa myöntävästi tarkoittaa positiivinen vastaus. Selvä juttu. Mä laitan ilmoituksen ja toivotaan, että löytyy. No, sä et lähtenyt kätkyä. Ja vielä lopeta puhelu kohteliaasti. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Joo, hei, tosi hyvä. Tosi hyvä, jos tämä oli sun ensimmäinen dialogi. Joo, se on ensimmäinen. Joo, koska tämä on normaalisti aika vaikea tehtävätyyppi. Ja monet menevät ykitestissä paniikkiin, kun tulee tämä, koska he eivät tiedä, mitä täytyy tehdä. Joo, mutta... Se oli näin, ja nyt sen verran sulle vinkkiä, vähän tipsejä. Aina kun siellä on 20 sekuntia, niin yritä puhua se koko aika. Joo. Koska sitten kun tentaattori kuuntelee sitä sun puhetta, niin jos siellä on tyhjä paikka, niin se on 0 pistettä. Joo. Eli sun täytyy puhua se koko aika. Eli se oli tosi hyvä, sä sanoit tässä eilen ja sitten iltapäivällä kello 11. Juuri näin. Se on hyvä strategia siellä. Kiitos. Ja en ymmärrä, tämä on. Joo. Normaalisti sä et ymmärrä kaikkea siellä. Et sun täytyy sit vaan yrittää rohkeasti. Mutta kaksi sanaa on tosi tärkeä oppia. Tämä myöntävästi. Muistatko, mä vähän autoin sua? Joo. Mitä on? Se on positiivinen vastaus. Eli jos hän kysyy sulta jotakin, niin sit sä vastat, joo, kyllä, se sopii, ok, mitä vaan, mutta aina positiivinen. Joo. Tiedätkö, mikä olisi negatiivinen vastaus? Ei. Mikä on? Joo. Joo, negatiivinen. Eikä. Joo, sano Dagpa vaan. Eikä on negatiivinen? Joo. Joo, ja se on ihan totta, mutta ykitestissä täällä dialogitehtävässä voi
olla, että vastaa kieltävästi. Vastaa kieltävä. Kieltävästi. Joo, kieltää. Sanoa ei. Eli se on ei, juuri näin. Ei. Joo. Kieltävästi. Negatiivinen vastaus. Jos mitään muuta et muista tämän tunnin jälkeen, niin opettelen nämä kaksi sanaa, koska ne tulevat kaikissa ykitesteissä. Myöntävästi positiivinen, kieltävästi negatiivinen. Ne on hyvät sanat opetella nyt heti. Joo, mutta muuten mä ajattelen, että Hiba selvisi tosi hienosti tästä, koska se oli ihan ensimmäinen dialogi. Haluatko Dagba olla seuraava? Kyllä, mutta minä net ei ole tosi hyvän, koska it's okay. Cutting between ones sometimes, but okay. Kaikki hyvin. Joo, okei. Joo, yritä vaan, ja jos on vaikea kuulla, niin sitten sano mulle, niin stopataan ja mennään uudestaan. Kiitos. Mä ajattelen, että sulle sopii dialogi numero. Joo. Nyt ymmärrän. Nyt kuulet. Jatkuu. Hyvin. Joo, okei. Tuossa toi dialogi 4 on sellainen, sä voit nyt katsoa, näkyykö Dagba sulle tämä? Joo. Näkyy. Kyllä. Näkyy hyvin. Joo. Tiedätkö, mitä tarkoittaa eksyä? Eksyä. Eksynyt is lost. Kyllä. Kunnon. Joo. Hyvä, sulla on tosi hyvä sanavarasto. Vokapulari. Joo, olet eksynyt vieraassa kaupungissa ja kyllä. Oma idea, sä etsit jotakin paikkaa, postipankintola, mikä vaan, joku paikka ja sä tapaat ihmisen kadulla, sun täytyy kysyä neuvoa, eli keksi itse. Mitä paikkaa sä etsit. Kyllä. Ja sulle sama juttu, kun oli Hiballa äsken, niin nyt sä kuulet vain äänet. Ja nyt sä olet sinä ja sitten täällä puhuu, se on oikeasti nainen, koska se on minun ääni, mutta se on mies siellä. Nyt alkaa. Ja sinä aloitat, sinun repliikki on ensin sinä. Pyydät apua, et tiedä, missä joku juttu on. Oletko valmis? That means I have to talk first. Joo, kyllä. Your replique is at first. So I can think of whatever I want to say. Yes, and you must now ask something, some help. Oh, kyllä. You want to find some place. Okay. Joo. Nyt? Okay. Aloita. Ole hyvä. Joo, puhu vaan. Hi, täällä Dagba. Minä tarvitsen apua. Minä muistat avan auto. Joo, totta kai. Mihin sä oot menossa? Where are you going? Minä eksynyt. No sä oot onneksi ihan lähellä. Näetkö tuolla ton ison rakennuksen? Okay. So I didn't get exactly. Joo. Me voidaan mennä vaikka alkuun. Voidaan aloittaa alusta, niin sä kuulet uudestaan. Kyllä. Ja ykitestissä tulee tämä sama, eli sulla on ehkä 10 sekuntia limit ja sitten repliikki tulee jo. Ja voi olla, että sulla menee ajatus sekaisin, mutta älä stressaa, vaan rauhassa jatka eteenpäin.
ja vaikka et ymmärrä jotakin. Joo, mutta aloitetaan alusta. Eli nyt alkaa uudestaan. Puhu, ole hyvä. Okei, hait, on tappaa. Minä tarvitsen apua. Joo, totta kai. Mihin sä oot menossa? Minä olen eksynyt avainoton. Avain. Mihin sä avainoton. Joo. Joo, mihin sä haluat mennä? What's the place? Mihin haluat mennä? Maybe ravintolassa. Okei, joo. Etsin ravintolaa. Etsin ravintolaa. Etsin ravintolaa. Hyvä. No sä oot onneksi ihan lähellä. Näetkö tuolla ton ison rakennuksen? Ei ole iso rakennus. Mutta pienen ravintolassa. Pienen ravintolan näen. Pienen ravintolan. Joo. She asked if you see big building somewhere there. Okay. En näe. Näen pienen. En näe, mutta pienen ravintolan näen. Joo, just se. Ensi kävele suoraan eteenpäin ihan sinne rakennukselle asti. Sitten käännyt vasemmalle ja kävelet 2 korttelia suoraan ja olet perillä. Aha, now you must repeat what she said. Sorry. Minä tarvitsen yhdensä. Alkaa yhdensä. Mennään vähän taaksepäin, niin katsotaan. Joo, just se. Ensi kävele suoraan eteenpäin ihan sinne rakennukselle asti. Sitten käännyt vasemmalle ja kävelet 2 korttelia suoraan ja olet perillä. Kävele seuran eteenpäin. Vasemmalle. Ja sitten? Kyllä sä varmaan löydät sinne. Se ei ole kaukana. Ehkä noin 0,5 kilometriä tästä. Puoli kilometriä tästä. Ja eipä kestä. Kiitos. Kiitos. Hei, maistuuks kahvi? Joo, hyvä. Hyvä. Eli sitten... Kuulitko huonosti tämän? Kuuluiko se vähän hiljaa? Ei tosi hyvin, koska minä en tiedä. Tavallisista täällä ihan hyvin internet. Joo. Joo, nyt mä kuulen, että sulla on vähän hidas internet. Mutta, joo, joo. Mutta ei mitään. Siinä... kun sä sanot, että kävele suoraan eteenpäin rakennukselle 2, käänny vasemmalle, niin sitten täällä on seuraava repliikki. Okei, kiitos tiedosta, hei hei, tai jotakin. Näin. Oliko, tää oli nyt, Dagba, sun ensimmäinen dialogi. Oliko vaikea? Ihan vaikea, koska ensimmäinen sitten minä ei tiedä, kun loppu, kun miten alkaa. Joo. Ja miten joo. Vastaan. Kyllä, joo. Ja tässä on, mä ajattelen tässä tehtävässä, 50% on se, että ymmärtää tehtävätyypin, task type. Että sä ymmärrät, minkä tyyppinen tehtävä tämä on. Aina reagoi, vaikka et ymmärrä joka sanaa.
Mun mielestä se oli ihan hyvä. Se oli ihan hyvä ensimmäiseksi. No sitten on, joo, kiitoksia. Sitten on Ann, tervetuloa mukaan. Terve. Joo, haluatko... Anteeksi, joo, ei mitään haittaa. Haluatko mennä kampaajalle? Voi, joo. Joo, tässä on dialogi 2 ja sä olet parturikampaamossa ja sä haluat leikata ja värjätä hiukset. Saitko vähän ideaa, minkälainen tehtävätyyppi tämä on? Joo. Okei. Mitä ajattelet, voidaanko kokeilla? Mulla on sama eihän testi ennen. Kyllä, joo. Sä tiedät joo. Tehtävätyypin, niin sitten me saadaan sulta hyvä esimerkki tähän. Oikein hyvä. Ja nyt mä näytän Ann sinulle myös. En tiedä, oletko sä käynyt katsomassa tuolla SoundCloudissa, mutta täällä Gimaran SoundCloudissa on arkielämä ja asiointi ja sitten täällä on nämä dialogit, niin nämä ovat ihan samat, mitä me nyt harjoitellaan. Eli dialogi 2 on sulla nyt. Ja mennään heti eteenpäin, että ehditään rauhassa. Eli dialogi 2 ja kampaaja aloittaa. Sun repliikki tulee sitten. Joo. Moi. Sulla taisi olla aika mulle varattu. Et tuu tänne istumaan. Ootko sä meillä ensimmäistä kertaa? Terve, jos tämä on ensimmäinen. Ja haluaisin no niin. Leikata. Mitä sitten ajattelit, että tänään tehdään? Joo, haluaisin leikata ja värjätä hiukset. Mä pidän punainenista hiustesta. Okei, katsotaas. Tässä olisi tällainen esimerkki tässä lehdessä. Olisiko tämä hyvä? Se ok, mutta mielestäni niin haluaisin tosi punainen kärri. Mulla on kuva. Tämä. Ahaa, joo. Nyt mä luulen, että mä ymmärsin idean. Mitäs, haluaisitko juoda jotain? Voi, eikö? Haluatko juoda jotakin? Selvä. Tuossa pöydällä on lehtiä, joita voi lukea, ja meillä on täällä myös wifi, jos sä haluat surffata. Mä voin tehdä lukenen. Kyllä. Mä menen hakemaan vähän tarvikkeita ja sitten aloitellaan. Liikuntakeskus Ilona, miten voin auttaa? Se meni jo seuraavaan dialogiin. Joo, sinusta kuulee hyvin, että tämä tehtävätyyppi on sulle tuttu. Mutta sitten tuolla voi olla, että kaikki sanat eivät ole tuttuja. Joo. Kävikö sulla silloin, kun sä olit ykitestissä, niin sama juttu, että sä et ehdi ihan sanoa kaikkea, mitä sä haluat? Mä voin kuuntelen ensin 3 kysymys. Joo. Haluaiko juoda jotakin? Joo. Ja... Aha, wifi. No niin. Joo, siellä oli wifi. Se on suomeksi wifi. Eli jos sä haluat lukea tai sitten jos sä haluat käyttää meidän kampaamon wifiä, niin sitten se onnistuu. Joo. Kyllä. Sulla ihan sama juttu kuin oli Hiballa, että
ole tarkka siinä, jos siellä on esimerkiksi tässä on 25 sekuntia, niin yritä puhua se koko aika. Enemmän. Joo, yritä käyttää. Yritä käyttää kaikki sekunnit, koska jos siellä tentaattori kuuntelee, että sä et puhu, niin voi olla, että sä saat 0 pistettä siitä. Eli yritä puhua paljon, aina kun mahdollista. Se. Mutta jos mä en ymmärrä kysymys, mitä mä voi kuitenkin puhua. Yritä vastata jotakin. Yritä spontaanisti keksiä arvaa, koska se on aina se situaatio. Niin okay, se, että se on, joo, se on parempi puhua jotakin on. Kuin ei se mitään. Joo, miinuspisteitä ei mene. Joo. Eli se ei ole iso riski, jos sä puhut. Joo. Ja ei mene oikein, koska ei mene miinuksia, mutta tyhjä on automaattisesti 0. Se voi olla, että se menee ihan hyvin tai sä saat siitä vähän pisteitä, vaikka sä et ymmärrä kaikkea. Ensimmäiseksi mä voi puhua enemmän sama topic, sama aiheesta. Joo, esimerkiksi. Joo. Ja vaikka sitten sanoa sama asia 2 kertaa, mutta ei tyhjää. Joo. Okei, kiitos. Hyvä. Kiitos, Ann. Vielä Betille yksi dialogi. Haluatko, Beti, kokeilla dialogia 3? Haluatko? Okei. Joo. Se on kahvila. Nyt on kahvila. Ja kahvissa on joku probleema. Oma idea, mikä probleema siinä kahvissa on. Se ei ole hyvää. Ja nyt täällä on tämä toinen tärkeä sana, kieltävästi. Eli me katsottiin tämä negatiivinen vastaus. Negatiivinen. Okay. Joo. Ja se tulee nyt 2 kertaa. Ja tämä on, mä ajattelen, kaikissa ykitesteissä on myöntävästi, kieltävästi. Niin tässä tulee nyt se toinen niistä. Joo. Joo. Luuletko, että olet valmis? Joo. Hetkinen, minä. Joo. Okei. Joo. Nyt mä laitan tämän ja myyjän repliikki on ensin, sitten on sinut. Nyt on valmis. Joo. Ole hyvä. Hei, maistuuks kahvi? Joo, moi. Miksi tämä kahvia on sokeria? Mä tilausin sokeriaton kahvia. Voi että. Joo. Mä oon pahoillani. Mä voin totta kai vaihtaa sen kahvin ja antaa sulle uuden kahvin tilalle. Okei, koska mä oon allergiani sokeria. Joo. Ja sokeria ei ole. No juu, se on tietysti ihan ymmärrettävää. Aina. Olisiko joku toinen juoma parempi? Joo, kyllä. Mä pidän kahvi sokeriton maito. Selvä. Laitetaan sellainen. Vitsi, on kyllä tosi pahoillani nyt tästä kahvista. Meillä olisi täällä tuoretta pullaa myös. Jos mä antaisin sellaisen sulle myös kaupan päälle. Okei. Okei, se on hyvä. Kiitos. No niin, tässä olisi tää toinen juoma. Ja vielä kerran pahoittelut tapahtuneesta. Okei. Joo, kiitoksia. Ja ensi kerralla kiitos sulle, että sanoit. Monet asiakkaat vaan juo sen pahan kahvia, sitten ei koskaan enää tule takaisin ja puhuu pahaa kahvilasta muille. Asiakaspalaute on meille tosi tärkeää. Moi. Sulla taisi olla aika mulle.
okei. Lopeta keskustelu kohteliaasti. Mitä sanot lopuksi? Okei, kiitoksia. Moi. Moi. Kiitoksia, moi. Joo, ja ihan sama juttu Betty sulle, eli tässä on aika paljon enemmän voi puhua. Eli toi esimerkiksi tässä kiitä ja kehu palvelua. Oliko toi sana kehua sulle uusi? Ja mikä se tarkoittaa, että kehu palvelua? Kehu palvelua, eli sano jotakin, anna positiivista feedbackia. On tosi hyvä palvelu, okay. Koska sä sait ekstra pullan. Kahvi oli pahaa, mutta he yrittävät korjata sen. Eli kehua, positiivinen. Okay. Joo. Kyllä. Ja tämä kertoo, mitä mieltä olet pullasta. Joo. Mitä mieltä, eli mitä sä ajattelet, mitä mieltä sä olet? Onko, minä vastaan, että se on hyvä, kiitos. Onko, kyllä. Tai, koska se on 10 sekuntia. Kyllä, kyllä. Ja sä voit ihan laskea siitä, että okei, se on hyvä, kiitos. 5 sekuntia. Sä voit sanoa vielä enemmän. Enemmän, okei. Okay. Kyllä. Hei. Nyt kaikki Hiba, Dagba, Ann ja Betty saitte kaikki yhdet dialogit tältä. Näitä dialogeja on tosiaan, jos sulla on se oppikirja, niin ne on kaikissa listoissa on samat, pääsette sieltä harjoittelemaan niitä lisää, mutta myös siellä meidän sivuilla on paljon dialogitehtäviä, sä voit harjoitella sitä ihan itse. Tuleeko nyt kysymyksiä? Haluatko kysyä jotakin? Milloin ensin tuntia? Seuraavalla viikolla. Mä ajattelen, pidetään samaan aikaan, niin on helppo muistaa, jos teille sopii. Onko tämä hyvä aika? Joo, ensi viikon torstaina. Onko teille hyvä aika? Minulla on hyvä aika. Joo, sopii minulle.